Minä olen Joensuun konservatorion rehtori Otto Korhonen ja tänään perjantaina 21. päivä, jos suunnitelmat olisivat menneet meidän toivomalla tavalla, olisin lausumassa tuolla uuden konservatorion konserttisalissa avajaiskonsertin tervetulosanoja. No, tässä maailman tilanteessa avajaiskonserttia jouduttiin siirtämään eteenpäin. Meille talonväelle, oppilaille, opiskelijoille ja henkilökunnalle, niin talo alkaa olla jo tuttu ja täällä on parisen viikkoa jo töitä paiskittu, mutta suurelle yleisölle ovet ovat pysyneet vielä kiinni ja siksi päätimme toteuttaa pienen virtuaalisen avajaispäivän tapahtuman. Käydään ensin pienellä kierroksella täällä talossa ja sitten iltapäivän aikana tulee muutama video tähän uuteen taloon liittyen. Ja nyt olemme tässä konservatorion pääsisäänkäynnin yhteydessä ja tässä on pääaula, joka toimii myös konserttisalin lämpiönä. Tuolla vasemmalla lähtee yhdyskäytävä Karelia-saliin, josta pääsee kätevästi kaupungin orkesterin konsertteihin tai Karelia-salin ravintolatiloihin. Ja tuolla oikealla päin avautuu sitten konservatorion opetustilat, kun lähdetään tuonne portaita ylöspäin ja käytävää tuonne eteenpäin. Lähdetäänpä matkaan. Ja koska olemme taideoppilaitos, alusta asti oli selvä, että haluamme tänne inspiroivan ympäristön ja tähän tarkoitukseen meillä on ilahduttavasti saatu taidetta tänne aulatiloihin. Tässä valokuilussa on taiteilija Tuomas Korkalon tekemä muraali, jonka hän kävi toteuttamassa tuolla loppuvuodesta. Ja lisäksi ollaan saatu Joensuun taidemuseon kokoelmista 4 eri teosta, jotka tässä yksi on jo paikallaan ja kevään aikana saadaan 3 muuta teosta, jotka tänne aulatiloihin tulevat esille. Uusissa tiloissa on 32 yksilöopetukseen suunniteltua luokkaa, joissa on varustuksena muunneltava akustiikka, sitten äänentoistojärjestelmä, näyttö ja vielä mikseri, joka mahdollistaa musiikin kuuntelun ja äänitysten tekemisen. 4 teorialuokkaa, joista yhdessä on myös musiikkiteknologian opetusta ja siellä on tietokoneet. 10 tietokonepistettä, luokissa on kosketinsoittimet ja täällä opiskelevat ammattiopiskelijat ja musiikkiopistolaiset musiikin teoreettisia aineita. Kaksi bändiluokkaa, joissa akustiikassa on otettu huomioon sitten sähköisen musiikin vaatimukset. Pieni sali, joka toimii opetuskäytössä arkena ja sitten täällä konserttikäytössä tulee 100 hengen katsomo tähän ja täällä pidetään sitten osa meidän konserteista. Ja tässä kirsikkana kakussa uuden konservatorion konserttisali. Salissa on 260 yleisöpaikkaa ja se on varustettu laadukkaalla äänentoisto- ja valojärjestelmällä ja löytyypä vielä savukonekin. Ja lisäksi täällä on muunneltava akustiikka, jonka avulla pystytään jälkikaikua muokkaamaan ja sillä tavalla erilaisille kokoonpanoille ja yleisömäärille tuunaamaan tämä akustiikka toivotunlaiseksi. Ja tässä lähestytään salin uusinta tulokasta, eli Steinway & Sons Flygeli, jonka kävimme pianonsoiton lehtorin Asik Asesianin kanssa Hampurista valitsemassa tuossa joulukuun alussa. Ja kuukauden päästä siitä tämä tuttu kaveri tuli sitten tänne lavalle ja odottaa täällä konsertti. Mutta iltapäivän aikana 3 videota uuteen tilaan liittyen vielä täällä somemaailmassa saa ensi esityksensä. Ja kunhan ovet avautuvat, tervetuloa tutustumaan uudelle konservatoriolle ja uuden konservatorion konserttisalien konsertteihin.